tyyppinen hänelläkin. Ja seiskapuolikkailla jaettu johtoasema, jos yli menee, niin menee yksin johtoon. Ja täysin mahdollista. Tiina Punzelon alkukilpailujen jälkeen oli 7. Sinne 7.5, mutta tuleeko enemmän? Siitä on kysymys. Erinomainen. Samaa 7.5, eli nyt on 3 kilpailijalla. Tuossa Hernandez on kärjessä, Daniela Nero kakkosena. Tiina Punzel, yksi näistä tasatilanteessa puolitoista volttia 1,5 kierteellä. Eli pikkuista vaihtelua tulee nyt hyppyyn. Oi, miten hieno. Päihypyissä, mitä olemme tähän asti nähneet, uskoisin, että noista jalkojen ojennuksien virheistä huolimatta tässä on kuitenkin 7 alkavaa tulossa. Ei 8 varmaankaan. 7.1. Tiina Punzel. 5. 2 kierroksen jälkeen ja kilpailun kärki. Tasaista on. Vähän aikaisin tulee auki tuosta. Se kyllä on. Se on kyllä sitten, kun tuostakään pääsee. No niin, se oli 7. Ei niin. Johto on 11 pistettä yli ero Daniela Neeroon. Mutta myös ulospäin, mutta vain 1,5 volttia taittain. Siinä on 2,4 kerrointa. Hyvin tulee veteen, mutta kyllähän tuo eteenpäin hyppy, joka on aika merkittävä määrä, niin vähentää pisteitä. 7 voimaan ja 2. Menee 3 yli 3 kerrointa. Ainoa, joka ei hyppää 2,6 hyppyä, on johtava Tanja Kanjotto, jolla on 2,4 kerroin omassa hypyssään. Se on pieni miinus tietysti tässä vaiheessa. Dolores Hernandez pitää ykköspaikkansa ilman muuta, koska kaseja pitäisi tulla, jotta Tiina Punzel menisi kärkeen, ja kaseja tästä ei voi tulla. Ja 7 tulee, 2 menee, eli Dolores.